Mitä sä oot tehnyt? Meilläkin on tällä kertaa leilua 5. Komeat maisemat teillä. Spelunky. Spelunky, onko tää Raakakin peli? Ei. Ja näytetään katsojalle. Näyttää varsin yksinkertaiselta. Kyllä se on. Mitä tässä tehdään? Päästään tason läpi toisesta. No. Yritää edetä mahdollisimman kauas kuolematta, jos kuolee, niin peli alkaa alusta. Suunnitellaan tietokonepelejä. No, mikäs sen mukavampaa? No ei. Mitä tässä nyt tapahtuu? No nyt mä teen vaikka uuden pelin tästä. Vaikka nyt tällainen bittipeli. Bittipeli on osa kirjoittaa. Iso. Se on kaupunkipeli. Voi. Kaksi T-grafiikoilla. Jos tuolla toisella talolla oli pantu joku kytkin päälle, jossa, joka jakoi noita osoitteita. Ja me ollaan kaikki samassa verkossa sitten netissä, mutta se jakoi tännekin niitä osoitteita. Niin ne ei toiminut enää täällä, se sama. Joo. Senkin selvittäminen, että niin, päästiin tämän. No, morjesta, mä oon Markus. Ja monet vuodet lukenut Bittileiristä ja kuullut hienoja tarinoita, niin vihdoin viimein päästiin käymään täällä. Taapo ystävällisesti kutsu. Ollaan Pasin kanssa niin molemmat sellaisesta paikasta kuin Verkkonuoristyön valtakunnallinen kehittämiskeskus. Ja mitä se tarkoittaa, niin oikeastaan se, että me aika paljon koulutetaan nuorisotyöntekijöitä ja muita, jotka vetää vaikka leirejä tai kerhoja tai isos koulutuksia tai mitä tahansa, niin heitä siihen, että mitä nuoret tekee netissä ja miten he voisivat pelaamista hyödyntää työtä ja sellaista. Tässä tämmönen suurnopeusjuna. Suurnopeusjuna, mikä tää peli on? Mitä tässä on? Train Simulator 215. Miksi tää on hyvä? No, tässä mä saan ajaa junilla. Onko se juna hullu? En mä nyt silleen. Eli ei tarvi olla fani? Niin, et kyllä tää nyt pystyy pelaamaan ihan. Mitä luulet, oppisiko sun vanhemmat pelaan tätä? Kyllä varmaan. Niin. Sinä ei tarvi ohjata oikealle eikä vasemmalle. Ei tarvitse. Minä ja Markku, kun me tullaan teidän koneelle, kun teillä on joku pulma, ja me ruvetaan miettimään, että mitä ihmettä siellä meidän koneella on. Näkyy aika hyvin, että 2010 jälkeen oli pieni pudotus noissa tietoturvauhkien määrissä, mutta sen jälkeen niin kuin kasvu on ollut aika huikeeta. Koko vuosi sitten, nyt oltais voitu lopettaa tää, mutta nyt tulee vielä vähän vituutta. Sori. Kuka tietää, kuka tyyppi tää on? Edward Snowden. Tyyppi oli siis töissä NSA:lla, eli Yhdysvaltojen kansallisessa turvallisuusvirastossa. Näin vapaasti suomennettuna. Ja siellä tehtiin näin hienoja powerpointteja. No niin, täällä taas meidän vakiotoimittaja. Mitä peliä sä tällä kertaa pelaat? Garry's Modia. Mikä tää Garry's Mod on? Kerro vähän. No tää on siis sellainen, missä se periaatteessa tekee mitä vaan. Siis tää on sandbox-peli. Mitä? Sitä ne pystyy sitten Steam Workshop pelataan kaikkea. Mitä se on? Sä teit autoja lähit ajamaan sillä. Täällä on tällaisia jotain... Hei, mitä tää on? Pelaatte yhdessä? Joo. Apu. Kaveri on pistänyt jotain sinne. Joo. Miksi tää on hyvä? No, sen pitäis. Se tekee vaan sillä, jos on ihan mitä haluaa, jos ei mitään päämäärää. Tää on samantunne kuin Minecraft.
Joo. Tees jotain. Tää on niin hyvä asia, mä tykkään tästä. Laitetaan vaikka... Tässä on muutakin kuin autoja. On. Voi laittaa vaikka tässä pari medikkiä tänne, että lähdet antaa helttiä ja pari tollasta ja sitten joku pari alienia tänne ja... Mitä te yleensä teette tässä? Riehutaan vähän alienien kanssa ja tälleen.